jää viivalle sopeudella, lienee monelle ylös. Karhunen kärkee Ryömannin kakkospaikalle, Ryömannin pitämään oman paikkansa. Sisarata jo löytää rautuolta ja lähtee haastamaan kärkeä. Nyt ajautuu Ryömannin ulkoladulle, mutta pitää oman paikkansa. Tuossa on selkeästi Jontun kanssa keskusteltu, miten alakerran asioita hoidellaan. Näin Ryömannin pitää edelleen tuon kakkospaikan. Karhunen kärjestä näin kolmantena Lehtola nelospaikalla Helenius. Helenius välieriöitä tuli keräilyjen kautta, näin Heleniuksen kasano 9-2 Pallila. Helenius parantaa asemiansa, nousee kolmanneksi, näin on A-finaalipaikka hyvin lähellä, ykkönen, kakkonen menevät A-finaaliin, Ryömanni on sinne menossa taisessa. Toista mieltä takaa tulee Lehtola vetää kestä ja kovaa ja nyt aukee Heleniukselle paikkaan, menee yhden ohi, menee kahden ohi ja näin Helenius on kärjessä, kun alakaarteessa vaan ei ole enää. Nyt siellä pyöritään ja hyöritään, Helenius tippuu, Ryömanni ottaa kakkosen ja Heleniuksella jää ajot alakaarteeseen. Kärjessä on 158 Lehtola, näin Lehtola tulee menemään A-finaaliin, B-finaaliin 25, 357 Ryömanni, B-9, 2, Pallila 4, 6.